Heipä hei, minä olen Lehvis. Tervetuloa tähän videon pariin. Eli nyt puhutaan tällaisista aiheista kuin, mitä piti sanoa, että nyt on tullut, niin kuin tähän Minecraftin versioon tullut 1.21. Ja haluan näyttää teille, mitä pari juttua tänne on tullut. Pari uutta juttua, tai no en nyt sanoisi pari juttua, mutta 3 juttua esimerkiksi. Ollut vähän kipeänä vielä, niin älkää ihmetelkö, älkää mainitko. Eli tarvitset suden, sit sä tarvitset luita, sit sen jälkeen me tarvitaan, kattokas, se, kun on hevoselle oma semmonen, tiettäks te, niinku, ja niin tässä on se avain, mikä nyt tuli, haasteavain, mutta sitä ei ole vielä tulossa. Siitä tietoa, että milloin se julkaistaan se oikea versio, että tulee se kaikki uudet jutut siitä. Eli sä tarvitset sieltä, kattokas, kun täällä on tälle sudelle oma tällainen niinku armori, mitä käytetään myös noissa hevosille. Ja sitten täällä munissa huomasin, että täällä on niinku 2 munaa, mitkä on nyt tullut uutena. Eli tuulahdus on uusi ja vyötiäinen. Ja mulla meni hetki miettiä, mitä on tuulahdus. Sitten me otettiin tuulahdus ja vyötiäinen. Okei. Eli nyt tässä näette niinku, että nyt otetaan tästä tämä susi. Meillä siis on koira, mutta nyt on koira. Ja nyt sillä on se armori. Näyttää aika kivalta. Mutta en tykkää siitä, että kun olen testannut tätä aikaisemmin, että tätä kestääkö tämä meidän susi. Mutta tässä on meidän tämä tuulahdus. Nyt kokeillaan, että mitä tapahtuu, jos mennään selviintyjään. Noin. Oho, katsotaan, se tuulahtaa näitä kuvaa, sanotusti. Ja nyt meidän pitäisi tuhota tää, niin me yritetään nyt tuhota tässä samalla, että miten tälle käy. Mutta tää on vähän erikoista, koska tää tuulahdus mielestä on vähän niinku samanlainen niinku toi mikä se on, mikä se on. Te tiedätte mikä se musta tyyppi on periaatteessa, koska minä en muista. Mitä sen nimi oli? Mikä sen nimi on? Kertokaa muista, minä en muista. Koska nyt mun pitää hetki miettiä, mikä sen nimi on, mutta varmaan laitan kuvan tähän editointijuttuun. Laitan se tähän oikealle yläkulmaan tyyliin, laitan siihen, mitä tarkoitan, koska minä en muista. Ja nyt se varmaan ei vielä tuhoutunut. Se on vielä tuossa. Nyt sen pitäisi tuhoutua. Ei vieläkään tuhoutua. Nyt sen pitäisi tuhoutua. No niin, nyt se tuhoutuu. No niin. Jatketaan. Eli nyt otetaan takas luova tila. Eli nyt näytän teille, mikä on vyötiäinen. Mutta tää oli kyllä ihan interesting juttu, että tommonen on se tuulahdus. En tiennyt, että se tuulahdus tekee niinku tollaista niinku heittää sua ilmaan, mutta suosittelen niinku kokeilemaan tätä beta-versiota. Saatte Xboxille ainakin Minecraftin ja Minecraftin, en muista mikä suomenneksi tää on, mutta siinä toisessa Minecraft-versiossa saatte niinku beta-versiolla nämä kaikki uudet jutut. Mutta minkälaisia videoita te haluatte lisää niinku tällaisista, niinku, haluatteko te niinku tällaisista niinku joistain uusista aiheista? Mä meinasin äsken niin tehdä virhe tuossa äsken itsekin. Huomaan, että yritän vaihtaa, koska mä en ole pelannut pitkään aikaa Xboxilla. Niin kuin, no, kyllä sen DGT ei ole pelannut pitkään aikaa, mutta tässä mun piti näyttää teille se vyötiäinen, mutta mä unohdin jotain näyttää vielä. Mitä mun piti näyttää? No en mä muista. Mutta täällä on kaikkea niinku uutta ja silleen. Ja nyt mä näytän tällä vyötiäisen. Tää vyötiäinen on niinku omalla tavallaan niinku hieno. Mutta mä en muista sitä enää, mitä mä teen tälle asialle. Koska mä en muista, että millä se piti ottaa. Oliko se niinku tuolla ihme sutilla vai millä piti ottaa tuo ei keritsimillä vaan sudilla vai millä pitää ottaa sen kuori pois, koska mä en muista. Kertokaa mulle, miten se tehtiin, koska minä en nyt vaan muista. Mutta
muistakaa tilata mun kanava ja tykätä tästä videosta, koska ette missaa näitä videoita, missä me testataan kaikkea tällaista perusjuttuja, ja sitten voitte niinku pelaajat tulla katsoa tätä pelivideota, niinku, siis niinku tulla tähän maailmaan periaatteessa, jos sitä kiinnostaa niinku anyway. Mutta joo, mä näytän teille seuraavassa videossa, miten te pääsette pelaamaan Realmia niinku, kakkuhin, miten se sanotaan, kakkuun oman maailmaan, ja teitä varmaan kiinnostaa, mitä Xboxilla pystyy pelaamaan sitä, vaikka tietokoneella sitä yleensä pystyy pelaamaan. Ja voin suositella, että tämä sovellus parantaa, sitä voi käyttää tuossa Androidilla että Applella. Ottakaa hetki, minä laitan vähän valoisuutta, koska tää häirittää. Näin, nyt on valoisaa. Ja se toimii, no en tiedä millä ohjeella mä laitan tän, mutta jos teitä kiinnostaa, niin kyllä mä voin laittaa seuraavalle videolle vähän ohjeita siihen, mitä pääsette Realme-peleihin. Koska varmaan teitä kiinnostaa. Koska minä en ole päässyt Realme-peleihin pitkän aikaa. Mutta tämä korjaa sen tilanteen, jos ei omista tietokonetta esimerkiksi. Niin tämä toimii aina. Tämä toimii Pleikalle että Xboxille. Pleikka 4, Pleikka 5, Xbox Series S, Xlle, Slle ja Onelle. Mutta katsotaan. Piti hetki miettiä, mikä tuo ääni oli, koska mä kuulin jonkun äänen, niin se oli tuolla mun pöydästä lähti joku palanen, niin se vähän niinku rupes tekee tommoista ääntä, joo. Mutta kiitos kun katsoit videon, niin muista tilaa kanava.